Sä et katso missikisoja. Sen takia, että mua ei kiinnosta se maailma, mitä missikisoissa edustetaan ja mitä ne ihmiset edustaa. No mitä ne edustaa semmoista, mistä sä et pidä? Hirveän paljon sitä pintaa ja sitä, mitä ihminen, miltä se näyttää. Eikö pinta ole kaunista? On, mutta se ei ole mun elämä millään tavalla. Se kauneus ei ole mun kauneus. Eikö sitä voisi ottaa jotenkin viihteen kannalta? Totta kai. Ja sen takia mä uskon, että ihmiset kattoo. Ei, mutta siksi mä en katso, koska mä saattaisin ehkä suhtautua siihen vakavasti. Kuka haluaa sanoa jotain positiivista missikisoista? No? No, mä olen ainakin omassa parturikampaamossa, niin kun mä juttelen päivittäin kaikki juorut naistenlehdistä muuta asiakkaiden kanssa. Niin ihmiset, se on niille ilo arvostella, vaikka me ollaan kaikki, meillä on selluliitit täällä piilossa ja riippurinnat ja rypyt. Että se on kiva arvostella, vaikka ne on tosi kauniit tyttöjä, niin mäkin syyllistyn ja mä sanon, että voi kauhea, kun sillä roikkuu ja voi kauhea. Ja tavallaan myöskin kehun, niin se on jonkunnäköistä viihdettä ja ainakin ihmiset sanoo, että se on hirveän kiva ja muutama vuosi sitten ne oli hirveän katsottu. Nyt niitä on niin monta, niin ehkä välillä vähän niin kuin, ei viitteisi ihan joka kanavalta katsoa. Tästä tuli syytöksiä pinnallisuudesta, pinnallisesta maailmasta. Tämä on sulle 24 tuntia vuorokaudessa kauneutta ja pintaa. Miten sä jaksat henkisesti siinä maailmassa? No sanotaan, että mä en ota sitä niin, eli mä otan tämän työnä, eli mä valmennan tyttöjä suureen tehtävään, eli nimenomaan siihen, että he sais vuodeksi töitä. Mutta riittääkö tämä juttu sulle? Vai? Riittääkö? Ei, siksi mä olen yhdistänyt tähän hyvän tekeväisyystyön. Eli mehän ollaan jo näiden missityttöjen kanssa kerätty syöpälapsille niin 800 000 markkaa. Niin mun mielestä tämä ei voi olla niin pintajuttua, mitä jokainen kuvittelee. Ei todellakaan. Ilman näitä nimekkäitä tyttöjä me ei saatais saliin täysiä katsomoita. Joo, kiitoksia. Kiitos. Joo, käydään sitten mainoskatkolla ja mainoskatkon jälkeen, niin katsotaan mitkä on iltapäivälehtien tämän viikon puhutuimmat aiheet. Pysykää kanavalla. Tervetuloa takaisin. Me otettiin selvää kolmelta iltapäivälehdeltä, että mitkä on tällä hetkellä ne myyvimmät kansinaamat. Me pyöritetään teille tuolla pieni nauha, josta tulee sitten selville vähän, miltä Suomen kansa tykkää katsella lehdestä. Joo, eli tässä on esimerkiksi me naiset, jotka ei halua paljastaa tätä viisasten kiveään, mutta me naisten myynti on kasvanut. Iltalehti kertoi, että Juha Kankkunen ja Tanja Vienonen ovat tällä hetkellä ykkösinä perusteena molempien viikonloppuhäät. Tietysti rollarit on ajankohtainen aina. Ja missit on laskussa, koska misseissä ei ole mitään itua. 7 päivää lehden mielestä Vesku Loiri, koska vauva on tulossa, on kova juttu. Renny ja Jeena puree aina Amerikan serkkuille. Ja Tanja Vienonen on samoin, joo, se on sama tavalla kuin tuo Iltalehden kanssa. Ja laskussa on Laura Voutilainen ja uskoisin kyllä, että Laura on vaan tuollaisella pakollisella julkisuustauolla. Siltä vähän vaikuttaa. Joo, siinäpä ne oli ne insertit sitten. Ja nyt siirrytään sitten hippasen tuohon toisenlaiseen julkisuuteen. Eli meillä on mukana täällä mies näiden kansijuttujen takata, eli mies, joka sai tuta siitä, että mitä julkisuus voi myöskin tuoda tullessaan, eli Henri Saari. Tervetuloa. Henri, sä lähdit mukaan Mr. Finland-kisaan 1993 ja täältä finaaleista niin myöskin mallitoimisto blokkasi sut listoilleen ja sä teit mallintöitä ja sit sä pärjäsit Eurooppaan. Mr. Eurooppa-kisoissa 3. sijaan, eikö vaan? Minkä takia sä lähdit alun perin tämmöiseen mies-missikisaan mukaan? No, mä olin jonkun verran seurannut niitä kisoja aikaisemmin. Ja ihan kiinnostuksesta alussa oli se, että oli tyttöystävä, joka se ehdotti, että mitä jos kokeilisit, että mitä sä menetät siinä. No, totta kai sitä ajattelin heti, että mitä mä menetän. Kasvoni tietysti. Mutta sitten kävi sillä tavalla, että mä olin siihen aikaan työttömänä ja oikeastaan mä ajattelin, että no mitä mä voin menettää, ettei mulla ainakaan duunia, että jos sattuu jotain, niin se voi olla vaan kaikki plussaa. Ja olisiko narsismilla mitään tekemistä tämän kanssa tämän asian? No kyllä mä uskon, että jokainen, joka on mukana jollain tavalla malli tai missi tai mitä muuta, tai edes televisiossa
ja se oli niin tykkää siitä olla esillä, että jokainen tietysti narsismi on sellainen sana, joka koetaan negatiivisena. Mutta niin, sä oot kuitenkin aika näyttävän näköinen kaveri, että koet sä, että tuosta kilpailusta oli sulle jotain hyötyä? No silloin, kun tämän jälkeenpäin ajattelen, niin sitä oli hyötyä ja haittaa, että jos mä ajattelen mallimaailmaa, niin eihän täällä kilpailulla sinänsä ole mitään tekemistä sen kanssa, että Suomessa ainakin niin se on sellainen, että ei se mulle tuonut mallihommia sinänsä. Toi kyllä mallitoimin buukkauksen alussa, mutta sitten kun mä yllättäen vielä voitin sen, niin sitten mä en ollutkaan tavallaan enää varteutettava malli. Mä olenkin julkis. Eli se homma kääntyi tavallaan päälaelleen. Eli se ei niin kuin voi olla malli? Se voi olla jollain tavalla. Ja jollekin se toimii. Se toimii jollekin henkilölle. Mutta miehissä se tuntuu olevan vielä uusi juttu, koska ei ole mies tämmöisiä misteriä, mä mieluummin kutsun misseiksi, koska niin kuin tässä aikaisemmin, mitä Mari Sjöjus puhui, että olisi naisellisia. Mutta se on ihan totta, että ainahan on sellaisia naisellisia mukana joka kilpailussa, mutta niin on myös naiskilpailussa miehisiä naisia. Joo. Eli tämä homma on siinä, että kuitenkin se voitto tulee yleensä kaikkein miekkäämmälle miehelle, koska et sä voi olla edustava näköinen ja kantaa miesten vaatteet sillä tavalla, jos olet naisellinen. Joo. Eikä se myy. Sä oot saanut nyt hieman kyseenalaista julkisuutta johtuen tästä elokuvasta. Tuntuuko susta nyt siltä, että joku tieten tahtoin haluaisi vahingoittaa sua henkilönä, ihmisenä, persoonana, vai tuntuuko susta siltä, että sä olet vaan kasvoton julkis, jota saa riepotella ihan miten sattuu? Niin, musta tuntuu, että en mä tiedä, kun mä kasvoton, mä oon ehkä kohden nyt sillä tavalla, että tällaista asiaa niin ei ole tavallaan aikaisemmin ollut millään tavalla Suomessa oikeastaan esille. Ja se on tuntunut, että totta kai se halutaan esille väkisinkin ja mun kohdalla se kävi niin. Ja enkä mä tässä niin kuin enää mitään selittele, enkä mä tunne mitään. Sen takia mä oon tässä ohjelmassakin mukana. Että tuntuuko sinusta siltä sitten, että lehdet haluaa sulle jotain vai joku muu? No en mä tiedä. Ei tässä varmaan. Kyllä tässä niin kuin ihmisellä vilisee markat silmissä, että sehän on se pääasia. En mä usko, että tämä on yksi kohdistus, vaan jokainen näkee, että tämä asia myy ja sen takia sitä se otetaan esille. Eli tämä on ihan bisnestä sun kustannuksella. Totta kai joo, ja se lähtee jo niin paljon kauempaa tämä bisneksen haku, että ei se on Suomi jo tästä jäävuoren huippu. Henri, miltä susta tuntuu nyt? No en mä tiedä. Kyllä se niin kuin näyttää paljon valoisemmalta, eikä mä ollut niin surkeassa tilassa, kun on annettu ymmärtää, että totta kai niin kun koetaan, että mä oon nyt joku mies, joka on nyt saatu tämmöinen julkisuudessa oleva, joka on saatu nyt kiinni jollain tavalla ja semmoista paljastui, mutta mulle tää niin kun on ollut semmoinen enemmänkin, että miten mä kohtaan kaikki läheiset ja muut ja miten mä niitä niin kun ajattelen, että muuten muut ihmiset, jotka en mä pelkää muita ihmisiä ja niitä on paljon ihmisiä, jotka ajattelee ihan toisella tavalla tästä asiasta. Saattaisiko olla jopa niin, että sua joissain piirissä pidetään jonkinlaisena sankarina? No varmaan. Kyllä mä oon kohdannut ihmisiä, jotka on kysellyt multa, että miten pääsis mukaan tällaisiin asioihin. Asia on kyllä niin kuin täysin päinvastoin kuin mä kuvittelin aluksi. Ei se ole niin mustavalkoista. Kyllä se totta kai tämmöinen asia on aika uusi ja sen takia ihmisillä on ehkä semmoinen käsitys, että nyt tämä on jotenkin likasta ja muuta, mutta en mä ollut puolustaa sitä asiaa. Se on niin kuin sellainen asia, minkä jokaisella on oikeus tehdä mitä haluaa ja siinä on hyvät ja huonot puolet niin kuin jokaisessa muussakin asiassa. Hyvä poetti sinänsä. Minkähän takia sitten tulee vähän semmoinen kuva, että seksi ei jotenkin sovi mies missille ollenkaan? Niin. Eikä naisillekaan sen puolesta. Mutta seksiä, se on niin kuin hassu asia, että seksi kuitenkin myy ja se myy monella tavalla, eli esimerkiksi lehdet, vaikka sitä niin kuin kritisoidaan ja onko se liian vapaata. Mutta katsotaan ensimmäisenä, ainakin iltapäivälehdissä, muissa lehdissä, mitä tullaan vielä varoin, niin siellä on nainen melkein, että nauhat vaan peittää ne kriittisemmät kohdat. Et